Herkullisen banaanin haluaa jokainen, mutta koskaan ei voi olla täysin varma, mitä kuoren alla on. Onko banaaninne kosmopoliitti ja maailman banaani? Minglaako hän jokaisissa kissan ristiäisissä kuin rypäle hedelmäsalaatissa? Myönnettävä on, että toisinaan olen tuntenut itseni tomaatiksi. Tomaatiksi? Mutta siksi onkin hyvä, että minulla on ollut kuoreni aina auttamassa. Sen sisälle olenkin saanut kätkeytyä tarpeen tullessa. Mutta kuten kaikkia, myös banaania aika kypsyttää. Ja nykyään olenkin paljon jo enemmän kuoriaukin moniin asioihin. Kuoriutuuko banaanista millainen esiintyjä tänään? Se nähdään nyt. Hei, älä turhaan jää seinän viertä kulkemaan. Kutsuttuna juhliin kynnykselle seisomaan. Jos katsoa sä voisit, niin kuin minä katson sua, sun ei koskaan enää tarvitsisi piiloutua. Anna minun nähdä. Tämä tyyppi. Vau, aplodit, banaani, siinähän on. Kuka on tämä hedelmä vihannesosaston Juha Tapio, eli banaani? Janne Kataja, onko tullut mitään viisaampaa arvausta?